Nyt on saada. Nyt sä yrität kameran. Tämä menee Janne poliisille toi video, kun aamulla tutkitaan, että mitä vittua, miksi Jannella ei oo silmiä. Niin, eikö sä kiristää meitä joskus kuukauden päästä sinne? Etkö sä nyt heitä kokonaisen sinne? Joo. Mikä vittu idea siinä? Mä en saa purkaa nää. No mitä mä oon tehnyt koko ajan tässä näin vittu? Tää on vähän eri juttu purkaa. Tunge! Nyt. Syvälle. Eikö se tarvitse? Kyllä se on vittu hyvä. Se on nyt hyvä vittu. Onks hyvä? Se on. Nyt on hyvä. Hei, pistä tuo lasi kiinni, ettei tuu savua sisällä. Lasi kiinni. Miksi sä pelkää, että tää vittu lanka lähtee vittu? Ei se lähde, kyllä se on siellä aika pitkä. Onko se tästä tenkku? Alistettu. Mä en vaan tässä ei näe kyllä mitään, mutta kyllä sit kun se välähtää, niin kyllä se näkyy. Hyi. Ha ha ha!